3, tosi pitkä. 110. Hae. Oikein 3, miinus ylinipyn pitkä. 30 muista. Oikein 3, kirraa. Ylinipy tosi pitkä. Ylinipy. Kirraa ylinipy tosi pitkä. Ylinipy 180. Hyvin muistit. 180 nyppy oikein, laita 160. Hae. Nyppy vasen 3, tosi pitkä, kirraa yli nypyn. Kirraa yli nypyn. Oho, 60, oikein 2 pitkä. Oikein 2 pitkä, 50, ehkä liukas jarru, oikein vitonen. Mutta mä luulin, että se keventää niin. Oikein vitonen. Kato, nythän sattui hyvin. Ei ketään kattomassa, 60, ole. Huomio, nyt oikein 4 hämää. Jatkuu vasen 4 miinus, vasen 4 miinus, 100. Hyvä. Oikein 3, miinus 40, varo. Oikein 3 ylinypy, kirraa 4 ylinypy, 20 jarru, vasen 7, kirraa. Jatkuu oikein 6. Hyvä, 20, vasen 2, tosi pitkä. Meni vähän oikein. Vasen 2, tosi pitkä, 30, oikein 4, miinus, aukee ylinypyn. Jatkuu vasen 4 ylinypyn, hämää. Jatkuu oikein 3, oikein 3. Jatkuu nyppy keskeltä 10, lyhyt vasen 3. 10, oikein 2 yli, pikku nyppy 80 huomio. Nyppy oikealla tää 30, vasen 3 yli, nyppy kirraa 4 äkkiä. Kirraa 4 äkkiä, 80 jarru. Oikein 7 yli nypyn. Oikein 7 yli nypyn. Heti vasen kutonen. Voi kivi ja heti oikein 3 yli nypyn 50. Oikein 2 tosi pitkä yli nypyn keskeltä 20. Oikein joo laitetaan. Oikein 30 kivi on tuolla perässä. Vasen 4 aukee. Pitkä 120. Oikein 1 yli nypyn 100. Oikein 1 yli nypyn 100. Nyt tulee taas bravuri, vasen 4 ahne, heti nyppy oikein vitonen ahne. Katsotaan, miten me päästään sinne ahneeseen. Mitä täällä tapahtuu? 4. Neljä vasen 1, 60 yli nypyn, vasen 3 miinus, heti oikein 3 yli nypyn, kun päästä sinne kahville. 50 oikein 4 pitkä, eikä 5 oikein 4 pitkä jatkuu. Nyppy vasen 2 miinus, 30 hae, vasen 2 yli nypyn pitkä aukee, jatkuu. Nyppy oikein 2 yli nypyn, 10 vasen 4 pitkä, vasen 4 pitkä, heti oikein 4 yli nypyn. Oikein 4 yli nypyn, 80. Oikein 2 miinus, 20 yli nypyn, vasen 3 aukee pitkä. Kolmonen aukee pitkä, 150. Oho, vasen 1, 20, oikein 4, tosi pitkä. Kirraa vitonen. Jatkuu jarru, nyppy vasen 7, hämää. 7, hämää, 81, hetken ootat, just noin. 81. Hyvin sattu, hyvin sattu. Lyhyt vasen 3 yli nypyn keskeltä 100. Vasen 3 miinus kapee. Heti oikein 30 jarru, vasen 4 miinus 10. Oikein 1 yli nypyn 80 maali. Oho, voi veljet. Ei oo.